Ratkaise yhtälöpari graafisesti. Graafinen on matematiikan ammattikieltä ja tarkoittaa sitä, että yhtälöpari täytyy ratkaista piirtämällä. Piirrä siis koordinaatistoon kuva, josta näet ratkaisun. Piirroksesta saa selvää, kun käytät ruutupaperia ja viivoitinta. Koordinaatistossa on suorat y on yhtä paljon kuin 2x ja y on yhtä paljon kuin miinus x plus 3. Piirretään suorat koordinaatistoon. Violettisuora on y on yhtä paljon kuin 2x. Leikkauspiste on origossa ja suora nousee aina 2 ruutua ylöspäin, kun se kulkee 1 ruudun eteenpäin. Punainen suora on y on yhtä paljon kuin miinus x plus 3. Leikkauspiste on korkeudella 3. Suora tulee aina 1 ruudun alaspäin, kun se kulkee 1 ruudun eteenpäin. Se piste, jonka läpi molemmat suorat kulkevat samassa kohdassa, on matematiikan kielessä leikkauspiste. Sen koordinaatti on 1, 2, eli x:n suuntaan on menty origosta 1 askel ja sitten 2 ruutua ylöspäin. Leikkauspiste tarkoittaa sitä, että se on oikea ratkaisu yhtälöparille y on yhtä paljon kuin 2x ja y on yhtä paljon kuin miinus x plus 3. Tässä merkinnässä kaarisulku tarkoittaa sitä, että yhtälöt muodostavat parin ja ne molemmat täytyy ratkaista samaan aikaan. Huomaa korostusvärit, kumpi suora on kumpi. Testataan, että ratkaisu on varmasti oikein. Sijoitetaan ylempään yhtälöön eli violettiin yhtälöön y:n paikalle 2 ja x:n paikalle 1. Edessä oli 2 kertaa, koska yhtälössä oli 2 kertaa x. Kyllähän tämä toimii. Entä toinen yhtälö? Y:n paikalle laitetaan 2, x:n paikalle laitetaan 1. Suoran yhtälössä x:llä oli miinusmerkki, joten ykkösellä on miinusmerkki. Lopussa on plus 3 ja se säilyy mukana. Kyllä tämäkin on oikein. Tämä on siis oikea ratkaisu. Koordinaatistossa on käyrät y on yhtä paljon kuin fx ja y on yhtä paljon kuin gx. Näiden käyrien lausekkeet ovat niin monimutkaisia, että niitä ei tämän tehtävän kannalta kannata edes kirjoittaa. Mutta mielenkiintoista on katsoa se, onko käyrillä leikkauspiste, eli kulkevatko ne jossain kohdassa saman pisteen läpi. Käyrät leikkaavat pisteessä 0, 3. Eli origosta siirrytään x:n suuntaan ei yhtään askelta ja y:n suuntaan 3 askelta ylöspäin. Tämä piste on yhtälöparin ratkaisu. X on 0 ja y on 3. Yhtälöpari, eli taas kaarisulku yhdistää yhtälöt y on yhtä paljon kuin fx ja y on yhtä paljon kuin gx. Jos f:lle laitetaan x:n arvoksi 0, mennään siis ei yhtään askelta origosta x:n suuntaan, niin kyllä, violetti käyrä f kulkee korkeudella 3. Ensimmäinen yhtälö ainakin toimii. Entä toinen yhtälö? Jos g:n lausekkeeseen sijoitetaan x:n paikalle 0, niin kyllä, myös punainen käyrä eli g kulkee korkeudella 3. Myös tämä on oikea ratkaisu. Eli ratkaisu on oikea ratkaisu yhtälöparille y on fx ja y on gx.